No niin, moi. Montako kierrosta on mennyt? 3. Entäs toisella? Montako sulla on mennyt? Joo, hyvä. Montako kierrosta? 6. Selvä, antaa mennä vaan, jatkakaa vaan. Montako kierrosta on yhteensä tähän mennessä? Entäs koko aikana? Ai tällä välkällä. Ei vaan koko maratonin aikana. Mennyt 2. Ei, melkein yli 30. Oi, entäs Olli? Monesko kierros menee? Mulla Oi, oi, oi. 70. Oi. Montako kierrosta on yhteensä nyt kasassa? 30. Joo, loistava. Montako tällä välkällä? 3. Entäs teillä montako kierrosta on mennyt? Paljonko? Tämä meni eka tällä välkällä. Eka tällä välkällä, hienoa. Montako kierrosta on yhteensä? 70. Onks huijannut? Ei. Montako kierrosta teillä on kasassa? Varmaan jotain 48. 40. Mulla on pitkästi yli 50. Oi. Mullakin varmaan pian 6. Oi. Paljon sulla on kierroksia? Tällä välkällä. 3. Hyvä. Pojat, montako kierrosta tällä välkällä on mennyt? Joo. 42 yhteensä. Uskomaton. Mä 6. Te ootte täytynyt juosta. Oi hyvä. Loistavaa. Näitä tulee täältä Solokenansa. Montako kierrosta tällä välkällä? 8. Entäs montas teillä on? Montako kierrosta tällä välkällä? 1. Onko ennestänsä kierroksia? Hyvä.